Kaskalan linnanmäki on Varsinais-Suomessa Liedon Rähälässä sijaitseva linnanvuori. Se sijaitsee Liedon kirkosta 3 kilometriä koilliseen ja on Aurajoen jokilaaksossa 1,2 kilometriä joesta itään ja sen pohjoisempi kallioinen laki kohoaa noin 20 metriä ympäristöään korkeammalle. Mäen lakialueen poikki kulkee pohjois-eteläsuunnassa Kivinen valli ja vallissa on pohjoispäässä jyrkkä mutka. Kivivalli on rakennettu suurista kivistä ja se on noin metrin levyinen. Kallion eteläisessä rinteessä on paljon irtonaisia kiviä.